Signe! Mä kuulsin, että sinun pyssy on niin voimassa suur, että sä pidät lausaa rinnoidat laskemassa. Eri tellimusel humplejal, kun minä olen sinut tänäne. Eri tellimus, mutta voi jättää kai niin se on. Sun synnipäivä jättää jonn. Kas on synnipäivä, se on lepuspäivä, saatas vanemaks. Aga seksii maks. Käs on kinkipak, laulu, kehedort, keha, idine, kurkon ja nunne, no sõbrad valitud ja hallid teeme. Ühe gruppi kalli sünnipäev, sest me rinnakal signel on sünnipäev. Seda konkurentsi. Seda konkurentsi. Merike ka tervitab sind. Ciao!